Fysiikassa opiskellaan erilaisia mallinnusmenetelmiä, esimerkiksi että mitä revontulet on, miten ne syntyy tai miksi vaikka keinu heiluu tuulessa. Me ollaan nyt täällä opetuslaboratoriossa ja täällä tehdään laboratoriotyökurssien kokeellisia osuuksia. Eli tutkitaan esimerkiksi heilureita, päästään tekemään Frankin ja Hertzin koetta ja päästään tutkimaan hilaspektrometrillä erinäisiä asioita. Fysiikan opinnoissa parasta on monipuolisuus, eli on teoriaa, on käytännön läheistä toimintaa, juuri ne laboratoriotyöt esimerkiksi täällä opetuslaboratoriossa. Fysiikassa pääset suuntautumaan yleiseen fysiikkaan, teoreettiseen fysiikkaan, tähtitieteeseen, avaruusfysiikkaan, biolääketieteeseen ja aineenopettajaksi. Itse olen päässyt hyödyntämään oppimiaani asioita kesätöissä ja sitten opetuslabrassa ja myös siinä, että jos kotona on joku sähkölaite rikki, niin ei tarvitse enää joka kerta soittaa iskälle, kun on itsellä jo joku pieni haju siitä, että mikä voisi olla vialla. Koko meidän nykyyhteiskunta perustuu pohjimmiltaan fysiikkaan, joten sen ylläpito ja jatkokehittäminen on pohjimmiltaan fyysikoiden vastuulla. Esimerkiksi energian tuotantomenetelmiin ja kestävään kehitykseen, ilmastonmuutokseen vastaaminen, niin pohjimmilta näihin vastaukset löytyy fyysikoiden tekemästä pohjatyöstä. Fysiikassa ajankohtaista on tietenkin ilmastonmuutos, kestävä kehitys ja uuden energiantuotantomenetelmät sitä kautta. Meillä on paljon tutkimusta niin sanotusta aurinkovedyn tuottamisesta, eli pyrittäisiin korvaamaan fossiiliset polttoaineet vedyllä. Jo ensimmäisen vuoden opintojen jälkeen voi hakea näihin tutkimusryhmiin kesätöihin ja siellä sitten pääsee tietysti omien taitojensa mukaan hyödyntämään varsinaisessa fysiikan tutkimuksessa niitä oppimiansa asioita. Fysiikan opiskelu on tärkeää, koska kaikki meidän ympärillä tavalla tai toisella pohjautuu fysiikkaan ja fysiikka ei ole katoamassa täältä mihinkään. Fysiikan opinnot tarjoaa monia mahdollisuuksia. Voit työllistyä esimerkiksi aineenopettajaksi, tutkijaksi, erityistehtäviin tai vaikka valtiolle tai puolustusvoimille. Minusta tulee isona aineenopettajan ja tutkijan sekoitus, eli kandivaiheessani suuntauduin aineenopettajaksi pääaineena fysiikka ja sivuaineena matikka ja sitten nytten maisterivaiheessa tutkijaksi erikoistun, eli mahdollisesti myös tutkijan hommia teen tulevaisuudessa. Olen itse päässyt tekemään opintojen ohella sijaisuuksia ja se tuntui aluksi jännittävältä, mutta kun saat paljon hyviä ohjeita koululta ja muilta opiskelukavereilta, niin ne on kiva pieni lisätienesti näin opintojen ohella. Sinun kannattaa tulla opiskelemaan fysiikkaa Oulun yliopistoon, koska meillä on paljon erikoistumisvaihtoehtoja. Ja kandivaiheessa, jos olet erikoistunut esimerkiksi aineenopettajaksi, niin voit vielä maisterivaiheessa vaihtaa suuntautumistasi tutkijaksi ja siellä sitten sisällä eri tutkijalinjalle.